Luomme nyt sisällysluettelon Wordissa. Nyt kyseessä on suhteellisen lyhyt tiedosto, eli ainoastaan 6 sivua, ja on kyseenalaista, tarvitaanko automaattista sisällysluettelua. Jos kyseessä on pidempi teksti, 20-30 sivua, niin voi olla jo oikeutettua. Kun olemme tekemässä automaattista sisällysluettelua, on välttämätöntä opetella tyylien käyttöä. Tämä tehdään seuraavasti. Käymme nyt koko tämän tekstin läpi ja aloitamme otsikosta. Eli otsikko 1. Ja valitsemme tyylilistasta otsikko 1. Jos et pidä fontista, voit vaihtaa tämän teeman tai muokata tätä tyyliä jälkeenpäin. Sillä ei ole tällä hetkellä suurempaa väliä. Vaan käymme jokaisen otsikon läpi. Tässä menemme hierarkiassa askeleen alaspäin ja käytämme otsikkoa 2. Ja tässä otsikko 3. Tämän jälkeen luon tyhjän sivun, mihin lisään tämän sisällysluettelon. Mene viittaukset nauhalle ja valitse täältä automaattinen sisällysluettelo. Mene nyt itse tekstiin ja muokkaan näitä otsikkoja. Palaan sisällysluetteloon. Ja huomaan, että mikään ei ole tässä muuttunut. Joten voin oikea klikata ja päivitän kenttää. Koska tässä en ole lisännyt tekstiä, eli sivunumerot ovat ne samat, minun pitää päivittää koko luettelo. Ja nyt näkyy päivitetyt otsikkonimet. Huomaamme nyt, että tämä toinen otsikko on sivulla 2. Ja jos tätä ennen tulee lisää tekstiä, menemme taas ja päivitämme kenttää. Tällä kerralla riittää, että päivitämme vain sivunumerot. Ja nyt näemme, että sivunumerot ovat päivitetty.